Tässä kun ollaan mietitty näitä meidän talon toiminnallisuuksia ja kaivattu lisää tilaa ja muuta, niin just tultiin siihen tulokseen, että nyt ensi alkuun kokeillaan sellaista järjestyksen muuttamista. Koska me keksittiin, että tuosta komerosta, mikä on nyt tyhjillään, niin siitä tulisi hyvä työhuone, mitä mä tarvitsin tosi paljon. Ja sitten kun meillä on vain yksi makkari ja sitten meillä on tuo olkkari, missä me nukutaan Juhankaan, niin vaihdetaan ne päittäin, että lapset sais ison huoneen, missä tehdään semmoinen kunnon leikkihuone. Ja sitten meille riittää taas tuommoinen vähän pienempi huone, että kunhan siellä on sänky ja telkkari. Tänään aletaan touhuu, jee, toimalta oota. Mä oon niin pitkään pyöritellyt näitä ideoita ja että just mitä kaikkea minnekin, niin ihana päästä toteuttaa, kokeilemaan. Ja tehdään silleen, että eka muuta just järjestystä näitä olemassa olevilla tavaroilla, mutta sitten katsotaan just sitä, kun just testailee sitä, että mitä sitten kuitenkin loppupeleissä tarvii mihinkin. Esim. Mä oon miettinyt erilaisia säilytysratkaisuja, niin kuin just leluille ja muutenkin lapsille kaikki juttui, että sais vähän sen niin kuin, sais sen toimivaksi sen tilan ja näin. Ja myös tuonne työhuoneeseen, niin mulla on sinnekin kaikki ideoita, mutta kokeillaan ensin vaan siirtää sinne työpöytä. Ja sitten katsoa, että mitä sinne jatkossa sitten keksii. Ja sitten me ollaan mietitty kanssa, että olisi kiva vaikka tapetoida seiniä ja muuta, että saa uutta fiilistä ja väriä elämään, mutta sekin tehdään sitten ajan kanssa, jos se järjestys jää, niin kuin silleen, kun sitä nyt kokeillaan ensin. Nostaa pakkanen tai pakastin pois täältä. Niin... Pakkasetkin voisi ottaa pois. Pakkaset otetaan pois. Se oli just aika nafti tää oven leveys, niin pitää tuo ovi ainakin ottaa pois, mutta en muista, pitikö tuo pakastintakin jotenkin 57,5. Tuossa on tuo sarana, niin no, pitää just kun tuo oven ottaa pois, sit se mahtuu. Joo, mulla on muistikuva, että me otettiin vaan tää ovi pois. Ottaa tuota lista ylhäältä pois, että se nostaa tuunan pois. Okei. Okay. Tuolla oli ainakin tosta niin kuin lukkojutut, mutta on mietin, että onko täälläkin. Oota palaa sinne nuo pöyt. On tossakin tuommoista. Jotakin nää pitää loppua. Oikein mitään. Jos on perinteiset. Jos semmoset perinteiset, että nostetaan ylös. Ja... Niin. Miten tää toimii? En tiedä. Mulla on fikkari. Mä katsoin tuolta tämän kautta. Missä on se otsa? Mitta. Tässä voisi mahtua.
Voisiko se mahtua tähän? Niin. Mm. Tähän nää laittais. No se kuitenkin... Niin. Sitten jos on ikkuna edes sellaista tavaraa, no ei se kyllä tarvi avata. Paitsi kesällä ehkä. Siinä ei voi ehkä sille olla mitään tietokonetta edessä ja se peittää sen valonkin. Voisi tietokone olla jotenkin pikkasen, että on tuolla sivussa. Niin, tai koko pöytäkin, ettei joskaan ihan ikkuna edessä, että... Kun sitten on kaikki ikkuna edessä tavarat ja... Hieno. Aika hyvin toi meni toi pöytä tohon ja raahasin yhden palmun. Joo. Juha vähän sisusti toi kukkaa sinne ja muuta. Kukkaa ja vähän meidän kuvaa. Joo, vähän sen kaiken. Et unohda. Niin. Mä vaan sulkeudun tänne huoneeseen ja on täällä vaan ja unohdan. Mulla on tommonenkin, joo. Sitten laitettiin tohon olkkarissa. Oli tommonen vitriini, missä on sitten... säilytetty yleensä kaikki kuvaustarvikkeita, niin sekin mahtui tuohon just. Ei ihan liikaa tilaa jää sen taakse, mutta ei siinä tarvi ollakaan. Vähäksi siistiä. Mulla on työhuone. Mä olen aina unelmat työhuoneesta ja nyt se on siinä. Se on kiva. Saa rauhassa touhu. Meidän saa laittaa oven kiinni, mutta ehkä vielä viitti. Itsehän se voi laittaa etenettä. Otetaan vaatehuoneen ovi pois, koska se aukeaa tänne päin ja sitten se on vähän aina tiellä. Ja tuohon tulee sellainen verho. Ajattelin, että se olisi ihan hyvä, että siinä on vaan verho edessä, niin ei tarvitse olla tuollaisia ovia. Sitten menee lämpökin paremmin tuonne komeroon. Tadaa. Toinen sitten lähtee kyllä tuossa pois. Tuo sängyhän voi sitten ihan vähän olla puolta. Niin. Sehän on just tuohon vaikka. Niin. Tuolla sitten kun työtä yhdet vaikka tai jotkut sitten jotain. Mm. Tuo sängyhän voi laittaa tähän sillä lailla nyt. Niin kuin väliaikaisesti, mutta se on vähän tässä näin. Tässä kuitenkin mahtuu tänne tuonne. Ja... Tämä on vaikka aika pystyä. Kyllä tuli jommoni. Oh. Sipoi nuotu. Se on niin korkea, että sä et meinaa päästä sinne. Pääsit. Pitäis olla tikkaat. Mitä? Pitäis olla tikkaat. Joo. Hei, päästäkää sisään. Tästä ei nyt... No joo. Eikö pääs? Otin tuon... Siellä on hieno auringonlasku.
Vähäks teillä tulee iso huone? Joo. Jee. Vähän siistiä. Vähäks siistiä. Ei ole ihan vielä siistiä, mutta vähän siivotaan, niin sit on siistiä. Oho. Täällä katsotaan silmä tarkkaan. Työnjohto. Ja työntekijät. Uusi järjestys. Tästä oli ihan tosi kiva. Tosiaan tehtiin tästä meidän olkkarista, joka toimii myös mun ja Juhan makkarina ja työhuoneena. Niin tehtiin tästä nyt lastenhuone. No on tää myös niinku olohuone, koska tää iso telkkari jäi tänne. Ja sitten täällä on nyt istumapaikkoja vähän siellä sun täällä. Et kun me tykätään katsoa esimerkiksi viikonloppuisia kaikkea ohjelmia ja tälleen, niin sitten se on kiva koko perhe kokoontuu. Niin, tää toimii tosi hyvin näin. Lapsilla on leikkitilaa ja on piirustustilaa, askartelutilaa ja kaikkea. Tänne mahtuu hyvin kirjahyllyt ja säilytystilaa muutenkin ja pianoa. Ja tää olisi kiva, kun on niin lapsilla kaikista isoin huone, kun heillä kuitenkin on eniten sitä kaikkea tavaraa ja harrastusvälineitä ja kaikkea. Niin aika monesti varmaan tulee niin kuin valittu lastenhuoneeksi se pieni huone. Mutta niin kuin tässä meidän tapauksessa ainakin niin toimii, että on tää isoin. Et meillä tavallaan nyt erillistä olkkaria, että meillä on niin kuin keittiö, missä me oleskellaan tosi paljon. Ja sitten on tää lastenhuone, missä nyt sitten kanssa oleskellaan. Niin tää on ihan kiva näin. Sitten... Tää oli aikaisemmin tosiaan lastenhuone. Ja nyt tää on mun ja Juhan makkari ja Frida nukkuu tässä. Ja silloin kun meillä oli sänky tuolla, niin ei mahtunut pinnasänky siihen viereen. Nyt tääkin mahtuu tähän. Niin tää on niinku tosi hyvä tälle. Tällä ei oikeastaan tarvitse olla muuta kuin sänky ja vauvahoitotarvikkeet ja näin. Siis tää on kiva, kun tässä on näistä kerrossänkyä viemässä tai varjostamassa tätä, niin tää avaa tämmönen niin kuin, näkymä kantaa läpi huoneen. Tääkin on kiva. Vaatehuoneesta poistettiin ovi, koska se aukesi tänne päin, niin ei olisi mahtunut oikein tohon. Niin joko me jätetään tolleen, pitää vaan pitää siistinä vaatehuone, tai sitten tohon voisi ottaa kuin verhonkin eteen periaatteessa. Mutta se on ihan hyvä, että se on auki, koska lämpö menee sinne. Kun siellä ei ole batteria, niin sit jos se on joskus ollut vaikka ovi kiinni ja ollut tosi kylmää, niin se on ollut sitten tosi kylmä. Kissa viihtyy täällä. Yeah. Meillä on ensimmäistä kertaa oma makkari. Yeah. Tää on taas kiva sille, että kun lapset menee nukkumaan, niin sitten kun tää keittiö on taas tässä nyt niin kuin meidän makkarin yhteydessä, kun kuitenkin valvotaan vähän myöhempään, ja sit jos käy keittäjältä teetä tai muuten kolistelemassa, niin sit se on hyvä, että nää on niin kuin tälleen vierekkään. Että heillä on sitten niin kuin nukkumisrauha tuolla. Sekin on hyvä. Tässä on niin kuin monta hyvää juttua. Sitten lasten vaatteet mä otin vaatehuoneesta pois tonne lipastoon heidän huoneeseen, niin sitten vaatehuoneessa on nyt meidän vaatteille enemmän tilaa. Sekin on kiva. Ihan kuin uusi tala. Mut mennään katsoa paras juttu, eli työhuone. Mutta tämä komero koki muodonmuutoksen. Ja aika pienellä vaivalla, koska mä ajattelin, että vaihtaisi tapetit tänne, niin tulisi niinku erilainen fiilis. Mutta me päädyttiin pitämään nämä viidakkotapetit, mitkä laitettiin aikoinaan papukaijoja varten. Niin ajattelin, että kokeillaan ensin niin kuin näillä ja tuodaan vaan vanha työpöytä ja katsotaan, mitä toimii tämä tila. Että ei saman tien aleta tekemään mitään tapetointimuutoksia tai muuta. Niin tämä onkin tosi kiva. Tämä työpöytä sopi tänne hyvin. Ja täällä on aika hauska tunnelma, tämmöinen viidakkofiilis. Lattian päällä oli vaan semmoinen muovi otettiin pois. Tämä on aika hauska tämä lattiakin tämmöinen kulunut. Siellä tulee farmipäiväkirja. Valmistu. Itse asiassa tämän päivän jakso. Eikö tässä? Tämä mitä katsotte on valmistus tuolla. Oho.
ennen kuin toi mun työpöytä oli tuolla olkkarissa, niin siinä oli just se, että sit kun piti editoida tai tehdä jotain rauhasta juttua, niin siinä oli vähän sitä häslinkiä, niin tää on nyt kiva, kun pääsee oman rauhaan tekemään jonkun jutun. Ja sitten toisaalta myös se, että on se erikseen niin kuin työtila ja sitten on erikseen makuuhuone ja sitten on erikseen niin kuin lastenhuone. Et ne ei ole niin sekaisin ne kaikki toiminnot. Et nyt on niin kuin selkeämmin eri toiminnot omissa tiloissaan. Ja sitten kun tulee tänne, niin täällä on se työmoodi. Eikä sitten silleen, että on vaikka niin kuin makkari ja työhuone samassa. Että jotenkin se työ seuraa sitten joka paikassa. Et silleenkin on musta kiva, että on ne omat tilat kaikilla toiminnoilla. Ei tarvittanut remppaa rakentaa. Ei sitä tiedä myös, kun rempataan ja rakennetaankin, mutta tämä oli nyt tämmöinen niin kuin nopea ratkaisu ja niin kuin yllättävän hyvä.